Maksatko jokaisesta klikistä mainosalustoille? Entä jos sivustosi toisi kävijöitä ihan itsestään? Maksettu mainonta tarjoaa lyhytaikaisen hyödyn. Maksat joka kuukausi ja kun lopetat, kaikki loppuu. Rahaa palaa, mutta mitään pysyvää ei jää. Hakukoneoptimointi toimii toisin. Kun sivustosi löytyy tärkeillä hauilla, saat ostoaikeista liikennettä ilman, että jokaisesta klikistä maksetaan. Kun ihmiset etsivät ratkaisua, yrityksesi on hakutuloksissa valmiina. Samalla optimointi parantaa koko sivustoasi. Sisältö selkeytyy, rakenne ja nopeus paranevat, ja yhteydenotosta tulee helpompaa. Tämä nostaa konversioita kaikista kanavista. Ja toisin kuin mainoskampanjat, hakukoneen näkyvyys on kasvava sijoitus. Hyvin optimoidut sivut tuovat yhteydenottoja ja myyntiä kuukausia ja vuosia eteenpäin. Näkyvyys paranee askel askeleelta. Optimointi myös vahvistaa uskottavuuttasi. Hakutuloksissa näkyvä yritys koetaan luotettavammaksi. Kun palvelut, hinnat ja referenssit ovat helposti löydettävissä, ostamisen kynnys madaltuu. Hakukoneoptimointi vähentää riippuvuutta maksetusta mainonnasta, tuo tasaisempaa kysyntää ja tekee verkkosivustasi myyntikoneen. Siksi hakukoneoptimointi kannattaa aloittaa nyt.